No niin, mikäs nyt tuli? Mene vaan eteenpäin. No joo, pissi tulee. Jatketaan eteenpäin tuonne noin. Tää näkyy vähän huonosti tästä tää kuva, että kävelettäkö siitä. Et sä sinne mene. Tää on vaikea ohjata villiä hevosta. Tää on vähän villi, kun tää on sille vähän uusi paikka, niin vähän vaikea ohjata yhdellä kädellä. Molemmat ohjat yhdessä kädessä. No mene vaan kummasta haluat. No se päätti valita tämän tutun maantien. Et sä sinne mehtään mene. Ajattelin, että kaikki pitää katsoa mitä vain löytyy. Kaikki pitää käydä koluamassa läpi. Niin joo, kaikki pitää käydä koluamassa läpi. Eikö? Nyt me ollaan menossa tuonne maastoon päin. Ja sipsuppelee aivan kauheasti noita paalimuoveja. Sinne niin. Mene vaan. Ei. Tästä se saa minä sätköä.